Juu, oikein lupsakkata. Uutta vuotta 2026. Nyt se voi olla elettää uutta vuotta. Sinä mä testasin varsin tuo Metsämanin luipakka-alue. Sanon, että kyllä se ainakin 4/5 sua multa, että sen verran. Ja vaikka nyt otankin muutama, minä vaan puhistan pölyt jalostani jo viime vuodelta jo. Mitä viime vuonna tapahtui ikävät, niin ne on ikäviä muistoja enää. Ja mitä tapahtuu? Mukavia, no eväitä tähän vuoteen. Ellen paremmin sano. Mutta toivon, että kaikilla on oikein riemukasta. Tai no, miten vietättekin? Jotkut nukkuu nyt ja ei se mulle kuulu. Mutta mietin näin. Tänä iltana niin mulla on ihan muuta juomia. Ja mennään päivä kerralla eteenpäin. Minä olen luppaukseni tälle vuodelle tehnyt. Tehnyt ja sitä rattoa. Kyllä vain. Eiköhän lupsakkoa yö jatkoa vaan. Se on moikka.